Lavalle astuu numerolla 37, Rennie Grant. Competitor number 37 is 35 years of age, personal trainer, group fitness instructor, loves outdoor activities. Ikää 35 vuotta ja hän on personal trainer ja ryhmän ohjaaja. Tulee Team Armed Forces Europeilta. This is her first time on stage competing and she is a finalist. What do you guys think? Her mantra is be fierce, be unstoppable. I think she's got that. Renin harrastuksena on ulkoharrastukset, muun muassa kiipeily ja estejuoksu. Hän tykkää viettää aikaa perheensä kanssa ja ohjata lasten bootcamp-tunteja.